Tämän ajan ihmiselle on tärkeää oma hyvinvointi, terveys, viihtyisä koti, ihmissuhteet, henkinen tasapaino, vapaa-ajan monipuolinen sisältö. Vasta tämän jälkeen tärkeää on työ ja menestyminen. Urjalassa asuva ja yrittävä ihminen voi olla onnellinen valinnastaan. Urjalasta lähtenyt on ylpeä juuristaan ja hän palaa mielellään takaisin kotiseudulleen. Täällä voit kokea kaiken sen, mikä kuuluu tämän päivän elämisen laatuun. Urjalan 400-vuotiseen historiaan kuuluu vahva, eleetön yrittäminen. Työtä on tehty ja tehdään sitkeästi ilman suurempia otsikoita. Täällä puhuvat teot, joista nykypolvi voi olla ylpeä. Urjalassa on eletty niin isänmaan ilon kuin kohtalon hetket. Jälkipolvia muistuttavat esi-isiemme käynnistämä yrityskulttuuri. Nuutajärven lasi, Metsovaaran matot, Väinö Linnan kirjallinen tuotanto. A.I.V. Liuoksen keksiminen tulevat aina olemaan urjalalaisia merkkejä. Urjala on säilyttänyt kuntakuvansa aitona hämäläisenä maalaiskuntana, jossa on tilaa ihmisen elää ja yrittää. Jos mennyt yrittämisen aika perustui ihmisten kättentöihin, on tämän päivän yritystoimintamme pääasiallisesti pienteollisuutta ja palveluelinkeinoja. Tosin perinteinen alkutuotanto kukoistaa edelleenkin hyvin. Tuntuman ajanmukaiseen maa- ja karjatalouteen saa muun muassa Urjalan historiallisesti merkittävällä tilalla Honkolan kartanossa. Tämä kartano on ollut täällä Pohjantähden alla inspiraation lähde, Akselin ja Elinan työnantaja. Maa- ja karjatalous antavat leivän edelleen monelle nuorelle isännälle, jotka haluavat jatkaa isiensä töitä. Urjalassa on syntynyt monia pieniä yrityksiä omasta aloitteesta, antaahan alkutuotanto sopivasti raaka-aineet. Moni sisustaa kotinsa urjalalaisella poppanalla ja hankkii edelleen kotiinsa saaren urjalalaisen keinotuolin. Viisas oli hän, joka reppu selässä marssi kuntaan ja perusti Finfilterin. Nyt yrityksen valmistamia suodattimia käytetään autoissa, laivoissa ja traktoreissa ympäri maailmaa. Nuorta yrittämisen intoa edustaa Alitalon perustama Aliko,
joka nykyään omistaa Machinery. Täältä lähtevät todelliset raudanlujat urjalalaiset osaamisviestit valtamerienkin taakse. Urjalan ovat valinneet yritystoimintansa sijaintipaikaksi monet valtakunnallisesti merkittävät yritykset, kuten Kone Oy ja YIT. Nuutajärven lasi on säilyttänyt asemansa Suomen merkittävimpänä lasikylänä. Sen tuotteita ihaillaan milloin taidenäyttelyissä eri puolilla maailmaa tai omassa kodissa. Nyt juuri kun yhteiskunnassa eletään suurta murroskautta, jossa työvoima ikääntyy ja huippuosaamisen tarve kasvaa, on aika kokeilla omasta maaperästämme kasvaneita omaperäisiä yritysjärjestelmiä. Nyt on aika yrittää rohkeasti ja käyttää luovuutta yritystoiminnan perustamisessa ja sen hoitamisessa. Urjala tarjoaa ihanteelliset mahdollisuudet yrittäjälle. Kunnan päättäjät suhtautuvat myönteisesti kehitykseen. Jatkuvasti kunta hankkii maata ja kaavoittaa maa-alueita, niin yritystoiminnalle kuin asuntotuotannolle ja palvelujen kehittämiselle. Urjala on yrittäjän ystävä. Urjalan hyvä sijainti helpottaa niin raaka-aineiden kuin tuotteiden kuljetuksia ja markkinointia, puhumattakaan siitä, että täältä on lyhyt matka siirtyä aistimaan urbaania kulttuuria niin Tampereelle kuin Helsinkiin. Yrittäminen Urjalassa on huomattavasti edullisempaa kuin esimerkiksi pääkaupunkiseudulla. Täältä saat edullisesti tontin tai liiketilan ja ajattele päivittäistä elämistäsi. Ruoan voit ostaa suoraan vaikkapa tuottajalta tai kasvattaa itse. Mitä uusi peruna maksaa? 19,5 markkaa. Lapsille annat rauhallisen ympäristön kasvaa ja kehittyä. Lapsille on tarjolla niin kunnan, seurakunnan kuin yksityinenkin päivähoitopalvelu. Koulut ovat lähellä, asut sitten keskustassa tai hieman sivummalla. Vanhuutta voit viettää viihtyisästi uudenaikaisissa vanhusten taloissa. Kun yrittää maalla, jää aikaa itsestään huolehtimiseen.
siihen elämisen laatuun. Ei ihme, että Helsingistä saakka tullaan nauttimaan urjalaisista palveluista jopa nykymuotia myöten. Mitä vielä odotat? Miksi et yrittäisi Urjalassa? Kun etsit laatua, omaa tasapainoa ja hyvinvointia. Henkistä tasapainoasi uusia liikeideoita antavat monet kunnan kulttuuritapahtumat, joista Pentinkulman päivät ovat valtakunnallisesti puhuttavat. Urjalassa aistit Pentinkulman päivillä viimeistään taikayön hengen. Liikeideoita, johtamistaitoa, työn tuottavuutta lisäävät väliä asuminen ja monet vapaa-ajan harrastusmahdollisuudet. Lähde metsään kun haluat, kalastele monissa järvissämme, pelaa tennistä. Tee kanottiretkiä. Puhdas luontomme antaa uuden voiman uuden päivän haasteille. Olet sitten nuori leijona tai harmaa pantteri. Urjala antaa sinulle enemmän, kunhan sinussa on rohkeutta yrittää. Siirry yrittäjäksi ja Kylmar Urjala.